olikohan tää nyt sitten asiatonta. Vähän jykevämpi pallogrilli. Taas ollaan Kouvolassa, nyt Anjalassa. Känkkärän luontopolkuja. Aika uusi laavu. Tosi siistit paikat, täällä on kaikenlaista istuinalustaa ja puita ja vessa on ilmeisesti nyt tulossa, tai ainakin näytti ihan uudelta sekin. Tosi mukava luontopolku, menee kilometrin verran taakse. No joku vajaa kilometri joen vartta ja siellä oli pysäköintialuetta vaikka kuinka paljon. Nyt on ainakin kodalla koko Tupamäen kota, Myllykosken latu. En mennä ensin löytää. Jätin autonkin tuohon vähän kauemmas. Autolla olisi periaatteessa päässyt ihan perille asti. Mutta siinä kohtaa kun tulee tämmöisestä valaistusta, mukaan tää latuura tai en tiedä mikä on, mutta tässä tää on ihan kiinni. Mä jätin auton tonne ja sitten kävelin vähän tänne vasempaan. Sieltä sitten löytyi. Minkälaisia opasteita ei oo, mutta tää on varmaan niinku talvella. Tässä menee latuja ja semmonen taukopaikka. Se Myllykosken ladun sivuilla oli, että jäsenille, mutta myös muut ulkoilijat toivotettiin tervetulleeksi ja sieltä mä tän pongasen. Puita olisi suotavaa, että tois omat. Täälläkin näyttää joku vajaa olevan. Hienoa, tästä kuivaa kangasmaastoa ja ei ihan vahingossa tänne eksy. Onhan täällä puita vähän. Nyt se täppä siellä kartassa, se on ainakin oikeassa paikassa, että silläkin tänne kyllä hyvin löytyy. Myllykosken latu, ulkoilumaja. Tässä on ihan pihapiirissä tämmönen puolikotako. Tää nyt on viralliselta nimeltä. Näyttää olevan linnunpönttöjä täällä. Ei ollutkaan linnunpönttöjä, vaan penkkejä. Kiva kun jaksoit tänne asti. Tää oli nyt tän
episodin viimeinen paikka. Sieltä alhaalta löytyy se linkki sinne karttaan. Mä oon koittanut sinne mahdollisimman tarkasti laittaa ne täpät silloin, kun on itse ollut siellä paikan päällä. Niin niillä pitäisi löytyä. Joskus nuo ohjeet on vähän ylimalkaisia. Laukauksia kuuluu taustalta. Tässä on ilmeisesti niin kuin lähistöllä metsästysseuran majoja ja oliko partiolaisten maja tai kota. Niille en nyt mene käymään. Lisäksi tämä on jo niin lähellä Uttia, että tässä ilman erityislupaa saa lentää dronellakaan. Ilmakuvaakaan ei tule, mutta tällainen maaesittely. Ja muista tilata kanavaa, jos et ole vielä tilannut. Se tukee toimintaa. Kiitos. Olikohan tämä nyt sitten asiatonta? Ainakin niiden kotisivuilla toivotettiin kaikki retkeilijät ja ulkoilijat tervetulleeksi. Ehkä ei.